Tänään kokoomusnuorten kokoomuspeukku menee liikenne- ja viestintäministeri Anne Bernerille. Berner teki aivan erinomaisen esityksen liikennekaaresta. Vanhakantaiselta kuulostava laki on tärkeä siksi, että se sääntelee kahta meidän kaikkien arkeen vaikuttavaa asiaa. Busseja ja takseja. Se, miksi esitys on niin erinomainen, siitä kertoo jo se, että kaikki edistyksen ja vapauden vastustajat ryhtyivät jo sitä haukkumaan ja lyttäämään. No mikä siinä sitten on hyvää? Taksien näkökulmasta taksiliikenteen vapauttaminen. Se, että valtio ei enää jatkossa kontrolloi taksien maksimimäärää, taksien sallittua operointialuetta tai hintaa, jolla taksipalvelua saa myydä. Käytännössä se tarkoittaa, että esimerkiksi meikäläinen tällä puhelimella nyt tilaisi Uberin, kuski ei tekisi mitään laitonta meikäläistä kuskatessaan, toisin kuin tällä hetkellä. Muistammehan kaikki sen parin viikon takaisen tuomion, jossa piti palauttaa kaikki tienestit ja maksaa hirveät sakot siitä, että oli Uberin kautta ihmisiä kuskannut. Ja toinen asia, eli bussit. Tällä hetkellä julkinen valta sääntelee sitä, että mikä yhtiö saa ajaa ja millaisia reittejä. Miten kivikautista, sanomme me, ja miten kivikautista se tosiasiassa on. Jatkossa, jos hallitus vaan tämän hyvän esityksen vie eteenpäin ja kun eduskunta sen hyväksyy, tästä voidaan luopua ja bussiliikenteessäkin päästään vapaaseen kilpailuun, joka vaikuttaa meidän kaikkien bussilipun hintojen laskevasti. Peukut siis Bernerille esityksessä ja nyt vaan kääritään hallituksessa hihat ja ryhdytään kunnolliseen normien purkuun.